Halipa tsuippa. Eilinen plenahuolto, niin jos se veis nyt niin sanotusti loppu. Eli pussillinen käikäleitä. Tää toi kahvi pois tuolta. Kahvi pois tuolta päältä ja sitten tehdään tää nyt loppuun ja jutellaan sitten lisää aiheesta. Eli siis kyseinen laite Plena PGM Source mallia Philips, tarkka mallimerkintä LBB 1961/00. Samaa laitetta löytyy myös bossilaisena. Bossilaisena ja tämä on siis räkkiasennettava malli. Ja en tiedä, onko tämä alkujaan ollut räkkiasennettava malli. Mutta tähän on tällaiset hienot räkkiraudat. Ja samat raudat on siis raudat on samoissa kohtia kuin missä on tämän keksinnön normaalit koteloruuvit. Koteloruuvoja on kaiken kaikkiaan 6 kappaleen. Noin. Siinä on ensimmäinen puoli nipussaan. Sitten tää toinen puoli. Tähänkin vaan tästä kyseisestä kertois. Eli kyseinen CD-soitin kautta tuneri, niin tämähän on siis tarkoitettu sellaiseen keskusradio kautta kauppojen kuulutusjärjestelmään. Nykyisellään tää on todennäköisesti jotain vuosimallia 2006 tai ennen sitä tehty. Elikkä tässä on CD-soitin, sitten tässä on FM kautta AM-viritin. Noin. Meillä on hienosti raudat paikoillaan. Sitten voidaan höpötellä tästä itse laitteesta. Eli itse laite, virtaamppi, CD-soitin puoli, CD-asema, viritin puoli. Yhdellä virtanapilla lähtee kaikki kilheet päälle. Takaanta. Täältä löytyy virta. Valitsin 230 tai 115 volttia, eli tää on niin sanotusti ei, on sitä aikaa, kun ei ollut vielä hakkureita. Sitten täällä on viritin valitsin, onko meillä Aasia kautta USA vai Eurooppa. FM-antennille sisääntulo, AM-antennille sisääntulo. Tunerille RCA:t pihalle, tuneri kautta CD RCA:t pihalle, CD-puoli RCA:t pihalle. Volyymisäätö tunerille, CD:lle. Eli tässä on sellainen erikoisuus kautta kummallisuus, eli tossa on RCA:t CD-soittimelle. Lefti raitti, merkitty leftinä raittina, todellisuudessa tämä taitaa olla dual monolaite, eli se tulee monona pihalle. Tunerille sama homma, ja sitten tuossa on yhdistelmäliitin. Eli tässä laitteessa on sellainen hieno ominaisuus, kun CD kautta MP3-levy loppuu,
niin tää keksintö vaihtaa virittimelle. Eli kun johdotamme tämän laitteen täältä nyt näin hienosti. Noin. Noin. Niin nyt meillä on hienosti tämä laite viritetty. Ja nyt kun laitetaan tuolta kaiuttimet päälle, kuullaan hienoa kohina. Sitten täältä laitteen takaa, kun käännetään volumepotikkaa, niin kuinka lujaa tuo kohina tulee niin sanotusti läpi. Sitten kun käännetään CD, tai siis avataan CD-kelkka, laitetaan CD-soittimeen levy. Niin, suhina pitäisi loppu. Noin. Sitten otetaan vaikka hienosti raita numero 9. Sitten kun meillä on soitin pausella, ei kuulu suhinoita, mutta sitten kun saman tien kun stopataan, niin lähtee viritin suhisemaan. Ja minkä takia tällä hetkellä suhisee, mulla ei ole tässä antennia kiinni, niin tämä ei saa FM-signaalia mistä. Eli siinä oikeastaan yksinkertaisuudessaan, mikä tämä laite yksinkertaisuudessa on. Tekeekö tällä nykyään yhtään mitään? Ehkä ei. Ainakin siinä on viritin. En ole testannut, kuinka hyvä se viritin on. Pitäisi kaivaa jostain. Minulla jossain täällä on tuollaisen radion antenni. Niin pääsen silläkin sitä testailemaan. Mutta tällainen. Tällainen, mikä ihme on Plena PGM Source LPP 19600. Ehkä opitte jotain uutta, ehkä ette. Sellainen. Sellaisia nyt siinä on kaksin kappaleen. Toiseen on räkkiraudat. Ja toiseen ei ole minkään asteen ruua. Ja se nyt jotenkuten toimii tuolla optiikalla, mikä siellä on sisässä. Tää kattoo, jos tota alkaa ruuailemaan tohon minun räkkiin kiinni. Siinä ois. Teknisesti ottaen siinä ois yhdelle laitteelle tilaa. Mut katsellaan ihmetellä. Hei hei!